Morjesta, mä oon lääkäri, tietokirjailija ja biohakkeri Olli Sovijärvi. Nyt puhutaan biohakkerointi ja itsensä mittaaminen tulevaisuuden hyvinvointiteemalla. Moni varmasti miettii, että mitä ihmettä biohakkerointi oikeastaan on. Ja ehkä se on jollekin myös tuttu termi. Me ollaan vuodesta 2013 saakka tuotu biohakkerointia ihmisten tietoisuuteen. Se on käytännössä parempaa elämää, terveyttä ja ennaltaehkäisyä tieteen, teknologian, luonnon ja toisaalta ravitsemuksen avulla. Eli se ei oikeastaan mitään mystikkaa, mutta me halutaan yhdistää siinä parhaat palat sekä teknologiasta että toisaalta luonnosta. Mutta jos miettii ylipäänsä ihmistä ja meidän kokonaisuutta ja mitä voisi olla optimoitu hyvinvointi, optimoitu terveys, tuottavuus, niin siinä on monta eri aspektia. Siihen kuuluu kehohuolto, biomekaniikka, ajan energiahallinta, stressin terveydenhallinta, toisaalta tuottavuus, miten sä suoriudut työtehtävistä ja sitten tietysti myös palautuminen, uni, josta tänään puhutaan enemmän, sekä kognitiivinen, fysiologinen, fyysinen ergonomia ja sitten toisaalta myös ravinto. Ennen kuin mennään tähän syvemmälle biohakkerointiin, niin oikeastaan vielä suurempi asia, mitä kannattaisi miettiä, on, että miten löytää se oma ikigai. Eli mikä on mun intohimomissio, toisaalta ammatti ja kutsumus. Eli miten mä löydän ne asiat, mitä mä rakastan, mitä maailma tarvitsee, toisaalta missä mä oon hyvä ja tietysti myös, että mistä mulle maksetaan. Ja tää on Japanissa tutuksi tullut termi ja oikeastaan tämmönen käsite. Ja me ollaan tuotu myös tätä ikigaita tietoisuuteen, eli mikä on se sun ikigai? Jotta tämä asia ei olisi liian monimutkaista ja vaikeaa, niin me ollaan kirjoitettu biohakkerin käsikirja. Itse asiassa jo melkein 5 vuotta sitten, julkaistu loppuvuodesta 2016. Se on käytännössä tämän ihmisen puuttuva käyttöopas. Katsotaan tähän lyhyt traileri. Tämä liittyy stressiin ja toisaalta biohakkerin käsikirjan jatko-osaan, eli biohakkerin stressikirjaan. Hyvä, mennään asiaan. Eli biohakkerin ytimissä on myös se, että me ymmärretään, että ihminen on kompleksijärjestelmä. Ja meissä on erilaisia järjestelmiä. On ruoansulatusjärjestelmä, hermostoa, sydänverenkiertoa, elimistöä, lihaksistoa ja niin poispäin. Ja ymmärtämällä vähän siitä, että miten se järjestelmä toimii, siihen pystyy myös paljon helpommin vaikuttamaan. Ensimmäinen asia, mitä lähdetään optimoimaan, on uni ja nukkuminen. Koska uni on oikeastaan kaikki kaikessa. Meillä on historian ja evoluution saatossa kehittynyt se tarve, että meidän täytyy nukkua. Ja se tarve ei ole itse asiassa mennyt mihinkään. Noin 1/3 vietetään siellä unimaailmassa. Tiedetään, että uni huuhtelee aivoja ja toisaalta se korjaa kehoa. Ja aivoissa on esimerkiksi tämmöinen imusuonijärjestelmä, glymfaattinen järjestelmä, jossa huuhdotaan kaikki päivän aikana kertyneitä aineenvaihdollisia jätteitä. Ja erityisesti jos tois hyvä uni jää
liian matalalle tasolle, niin silloin alkaa tulee enemmän tai vähemmän ongelmia. Ja unessa on erilaisia vaiheita. Alkuyön aikana tulee enemmän sitä syvää unta eli deltaunta. Ja sitten loppuyötä ja aamua kohden tulee enemmän sitä REM-unta eli vilkeunta, jossa nähdään enemmän unia. Me tiedetään tutkimuksista, mitä erityisesti pitkäaikainen univaje aiheuttaa. Silloin tällöin, jos nukkuu vähän huonosti tai liian vähän, niin se ei ole hirveän ongelmallista, mutta jos se kroonistuu eli jatkuu, niin meidän kehossa tulehdustaso nousee, verensokerisäätely heittelee, paino voi nousta, ylipäänsä riski erilaisiin sairauksiin nousee ja mielenterveys myös heikkenee. Jokainen tietää sen, että jos vetää monta yötä putkeen liian vähällä unella, niin silloin yleensä aivot ei oikein toimi kunnolla ja toisaalta ehkä se tunteidenkin hallinta on pikkasen haastavampaa. Syvä uni, se resetoi kehon, korjaa hermostoa, kudoksia ja sitten toisaalta täydentää energiavarastoja. Ja yksi parhaista keinoista lisätä syvän unen määrää onkin liikunta. Ja se luonnollisesti myös johtaa siihen, että sitä kehoa tarvitsee vähän huoltaa enemmän. Mutta samalla me saadaan myös huolettua meidän aivoja. Ja sitten taas REM-uni eli vilkeuni, jossa itse asiassa melkein koko aivot on tosi aktiivisena. Siellä integroidaan erilaisia tapahtumia, muistoja, tunnereaktioita ja paljon muuta. Niin se tasapainottaa näitä tunnetiloja ja palauttaa niin sanotusti mielen normaalia toimintaa. Ja aivot on hyvin eri lailla aktiiviset syvässä unessa ja toisaalta REM-unessa. Unen osalta, jos yhtään haluaa tietää, että miten nukkuu. Mä esimerkiksi nukuin aivan liian vähän. Mä päivystin kuin hullu noin 10 vuotta sitten, tein 5 vuotta keikkalääkärihommaa ja mä tulin tietoiseksi vasta tämmöisen applikaation avulla. Silloin ei hirveästi ollut vielä unimittareita tai vaikkapa sormuksia. Niin mä nukuin vaan 5,5 tuntia suhteellisen huonolaatuista unta. About joka yö ja se ei missään nimessä ollut riittävästi. Mutta mä tulin entistä enemmän tietoiseksi, kun mä noin 3,5 vuotta sitten rupesin seuraamaan unta oikein tarkasti. Ja nyt mä tiedän varsin hyvällä tarkkuudella, että kuinka paljon mä saan sitä syvää unta. Ja miten esimerkiksi voitaisiin saada yli 2 tuntia syvää unta. Mä oon esimerkiksi saanut lisättyä syvän unen määrän noin 1,5 vuodesta. Mä saan tuplattua sen. Eli jostain tunti 15 minuutista noin 2,5 tuntiin. Toki siinä on vähän vaihtelua, mutta se käyrä on lähes lineaarinen. Mä en oleta, että se enempää tästä nousee, mutta käytännössä se on myös opittavissa oleva taito, niin kuin mikä tahansa muukin. Eli nukkuminen on opittavissa oleva taito. Mutta jos ei tiedä, mitkä tekijät korreloi siihen uneen tai sun uneen ja erilaisiin energiatasoihin ja tai ylipäänsä mitä sä teet unen parantamiseksi. Mä väitän, että se on aika mahdotonta ilman, että edes jollain tavalla mittaa sitä unenlaatua. Se tärkeintä on se, että sä mittaat samalla metodilla. Se voi olla joku sormus, joku ranneke tai joku muu, jossa on suhteellisen hyvää ja luotettavaa se data, mutta se on käytännössä tehty aina samalla tavalla. Ja mittaamatta on aika mahdotonta tietää, että paljonko esimerkiksi saa syvää unta tai onko mä nyt nukkunut riittävästi? Okei, mä oon ollut 8 tuntia sängyssä, mutta onko mä nukkunut vaikkapa vain 6 tuntia siitä? Mä kannustan ainakin jossain kohtaa elämässä mittaamaan sitä unta. Ja sitten toinen asia, mitä mä suosittelen mittaamaan, on hermoston toimintaa ja hermoston palautumista. Käytännössä me päästään siihen erittäin hyvin mittaamalla sydämen sykevälivaihtelua, eli sydämen sykkeen välistä vaihtelua. Eli kun miettii, että meillä on sydämen syke menee näin, pum, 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 ne välit ei ole suinkaan tasaisia, vaan se vaihtelee hengityksen mukaan. Eli sisäänhengitys ja uloshengitys. Uloshengityksessä pitenee ja sisäänhengityksessä se vähän hidastuu. Ja tämä sydämen sykevälivaihtelu, eli HRV, on itse asiassa tärkein mittari, mitä monet rannekkeet, sormukset ja muut itse asiassa mittaa. Lähdetään seuraavaan aiheeseen, eli meillä on kaikilla biologinen kello ja vuorokausrytmi. Ja tosi moni meidän elimistön toiminnoista noudattaa tätä vuorokausrytmiä. Vaikkapa aamulla nopea nousu verenpaineessa ja suoliston toiminta aktivoituu. Korkein virastila on muutama tunti heräämisestä ja sitten on paras koordinaatio iltapäivällä niin poispäin. Tärkeintä olisi löytää se oma luonnollinen vuorokausrytmi, eli milloin on sulle luonnollista mennä nukkumaan ja milloin on toisaalta luonnollista herätä.
Ja jokaisella on vähän erilainen se rytmi. On niin sanottuja aamuihmisiä ja sitten on tämmöisiä iltaihmisiä tai jotain siltä väliltä. On myös yökukkuja, mutta mä luulen, että se on enemmän opittu tapa. Eli löytää se oma rytmi. Ja mielellään noin tunnin sisällä nukkumaan meno joka ilta, jos mahdollista. Valomerkitys. Nyt esimerkiksi tänään on ollut aivan mahtava auringonvalo heti aamusta saakka. On ollut tosi paljon helpompi herätä kuin vaikkapa muutama kuukausi sitten talven pimeänä kuukausina, jolloin sitä valoa ei luonnollisestikaan hirveästi ole. Ja valo vaikuttaa myös paljon muuhunkin kuin vain D-vitamiiniin, jota erityisesti syntetisoituu kesällä ihon kautta. Valo lisää tämmöisiä hyvän olon hormoneja, beta-endorfiineja ja toisaalta parantavia geenisekvenssejä. Ja se on esimerkiksi yksi syy, minkä takia moni menee Espanjaan, koska ne voi siellä yksinkertaisesti paremmin. Se johtuu auringosta. Mutta me voidaan myös simuloida tämmöistä täyden spektrin auringonvaloa, jotta me saadaan optimaalinen energiataso. Ja voidaan käyttää päivävalolampuja. Ja täällä esimerkiksi studiossa on tosi kirkkaat valot, että tämä olisi aika ideaali aamulla ainakin muutaman tunnin ajan, mutta esimerkiksi illalla ei missään nimessä. Eli simuloidaan sitä auringon tuomaa valaistusta. Ja jos miettii, että kun tekee töitä tai lukee tai opiskelee, niin ideaalisti olisi optimaalinen työpistevalo sille, että me nähdään todella hyvin. Ja samalla se voisi tuoda vähän tämmöistä kirkasvaloefektiä. Ja jos taas miettii toisesta äärilaidasta, niin on olemassa tämmöisiä punavaloterapialaitteita, joilla me tiedetään, että me pystytään lisäämään merkittävästi energisyyttä ja vähentämään uupumista. Se on vähän niin kuin keinoaurinko. Sitten tulee punaista valoa ja lähi-infrapunavaloa. Se vähän lämmittää ja sitten taas toisaalta ihon kautta ottaa sitä punaista valoa sisään. Ja me tiedetään, että tämä vaikuttaa erityisesti energiantuotantoon. Ja mä esimerkiksi käytän toimistoa tämmöistä punaista valoa, varsinkin silloin, kun ei ole mahdollisuutta käyttää auringonvaloa, eli mennä ulos toisin sanoen. No mutta mitäs sitten, jos ei pysty nukahtamaan? Mulla ainakin on ollut nukahtamisongelmia vuosikaudet. Nykyään se sujuu varsin kivasti. Vaikka tuossa oli toki jakso, kun oli pieni vauva ja se herätteli ja vähän sekoitti sitä rytmiä, mutta jos vertaa aikaisempaan elämään, niin siihen stressiin ja kiireeseen, niin se nukahtaminen oli yksinkertaisesti merkki siitä, että hermosto kävi aivan liian kierroksilla. Vältä ehdottomasti sinistä valoa toisaalta illan aikana, koska se estää tämän pimeän hormonin eli melatoniinin tuotannon. Ja erityisesti LED-valot. Jos vertaa vaikka hehkulampuun, niin LED-valot ehkäisee 5 kertaa tehokkaammin sitä melatoniinin tuotantoa. Eli me ei missään nimessä haluta tämmöisiä kirkkaita valoja illalla. Ja se on myös luonnollista, että aurinkohan laskee ja se menee enemmän sinne punaisen valon spektrin suuntaan. Meillä on onneksi ratkaisuja postmoderneille ihmisille. On ohjelmoitavia valoja, mitä voi asentaa kotiin tai toimistolle. Sitten tietokoneen näytön spektriä voi vähän muuttaa sen auringonvalon mukaan silleen, että illalla se on punaista ja sitten on sininen valo blokattu. Ja sitten on erilaisia laseja, millä pystytään täydellisesti blokkaamaan se sininen valo. Ja tämmöiset niin sanotut iltalasit, niin ne myös helpottaa huomattavasti nukahtamista ja toisaalta ne vähentää silmiin kohdistuvaa rasitusta. Itse olen käyttänyt tämmöisiä laseja ehkä 6-7 vuotta ja se on käytännössä joka ilta 2-3 tuntia ennen nukkumamenoa laitan tämmöiset lasit päähän. Mä tykkään ravintolisistä, lisäravinteista, ihan mitä haluan sanoa. Omia suosikkeja, itse asiassa mä oon valinnut 3 suosikkia, joilla me pystytään todella merkittävästi parantamaan sitä unenlaatua, helpottamaan nukahtamista ja lisäämään syvän unen määrää. Ja ehdottomasti tärkein näistä on magnesium. Ja siinä sen oman painon mukaan, että vähän kevyemmälle naiselle selkeästi vähemmän ja sitten taas raskaammalle miehelle selkeästi enemmän. Ja 6-10 mg painokiloa kohti olisi semmoinen ideaali, että sanotaan vaikka 400-200 mg magnesiumia. Ja sitten toinen todella tärkeä ravintotekijä on sinkki, ja se vaikuttaa suoraan tuohon melatoniin synteesiin. 15-25 mg sinkkiä ennen nukkumaanmenoa on huomattava lisäys ja parannus tuohon unenlaatuun. Ja sitten jos vielä käy erityisen kierroksilla, on paljon stressiä, niin tämmöinen fosforiini iltaisin se laskee merkittävästi kortisoli- eli stressihormonitasoja. No, mutta hyvä, siinä asia unesta. Mennään seuraavaksi ergonomiaan, ja nyt mä puhun erityisesti fyysisestä ergonomiasta, eli se, miten meidän ympäristöä ja meidän työskentelytilaa muuttamalla me pystytään vaikuttamaan meidän hyvinvointiin. Ja tässä myös teknologia tulee avuksi. Ja mä kysyn aina ihmisiltä, että no hei, istut sä koko päivän? Ja jos sä istut koko päivän toimistolla, koulussa, missä vaan, niin rupee säännöllisesti ainakin nousemaan tunnin välein ylös.
Ja ideaalista olisi se, että sitä asentoa vaihtaisi säännöllisesti. Ja välillä olisi esimerkiksi seisontatyöpisteellä tai vaikkapa jopa kävelis, kävelypalavereja, sä voit tehdä puheluja kävellessä. Pientä liikettä. Että se istuminen, itse asiassa istuminen on uusi tupakointi, eli se on jopa lähes yhtä haitallista kuin tupakointi, varsinkin jos istuu pitkiä aikoja putkeen. Me tiedetään myös, että istuminen heikentää meidän välilevyjä, eli näitä levyjä, mikä on tuolla selkärangassa. Ja erityisesti jos röhnöttää tällä lailla vähän etukenoasennossa, niin se on kaikista huonoin istuma-asento. Sitten jos istuu, niin voi käyttää esimerkiksi satulatuolia, missä se selkäranka itse asiassa menee aika optimaaliseen kulmaan. Kiinassa on tämmöinen sanonta, kun olet niin vanha kuin selkärankasi, eli kannattaa ehdottomasti pitää huolta siitä omasta selkärangasta, jotta se pysyy mahdollisimman hyvässä kunnossa. Ja se tarkoittaa myös sitä, että sun toimintakyky pysyy myös hyvänä, kun selkäranka pysyy hyvässä kunnossa. No, mitäs kännykkä? Aika moni on tuolla näin. Mulla ei ole kännykkää, mutta pointeri. Eli tää on semmoinen asento, mikä väistämättä johtaa siihen, että meidän kaularankaan tulee enemmän painetta, sinne tulee enemmän kulmaa ja puhutaan ihan tämmöistä tekstariniskasta. Ja se on kännykän käytöstä aiheutuva kaularangan kulma. Ja oikein käyttöön se olisi näin, eli asento on suht neutraali ja se on about tässä näin. Ja tälleen voi niin kuin tosi helposti käyttää sitä. Ja mitä syvemmälle se menee, niin sitä huonommin se vaikuttaa meidän ryhtiin ja toisaalta tuohon kaularankaan. Eli käytä sitä kännykkää oikein. Ja vielä parempi välillä pistä se kännykkä pois. Älä käytä ollenkaan. Pidä taukoja. Semmoiset kännykkäpaastot tekee myös ihan tosi hyvää mielelle ja aivoille ja hermostolle. Musiikki. Sillä on valtava vaikutus. Mä käytän ihan päivittäin musiikkia. Kuuntelen erilaisia musiikkia vähän riippuen siitä, minkälaiseen tilaan mä haluan itseni saattaa. Me tiedetään, että klassinen musiikki, puhutaan tämmöistä Vivaldi- tai Mozart-efektistä, se luo tietynlaista värähtelyä tuonne aivoihin, jolla itse asiassa päästään paremmin sinne virtaus- tai flow-kokemukseen. Sitten on olemassa tässäkin tehtyä teknologiaa, Brain FM, aivan loistava, tuottaa tämmöistä funktionaalista musiikkia, jolla pystytään saavuttamaan tosi helposti haluttua tilaa. On se sitten intensiivinen keskittyminen, rentoutuminen tai jopa nukkumaan meno. Okei, me ollaan käsitelty nyt aika hyvin monia aiheita ja nyt itse asiassa menee enemmän sinne stressin maailmaan. Ja mä kysynkin, että poltatko sä kynttilää molemmista päistä? Ja tuntuuko joskus siltä, että olisi ehkä ihan hyvä pysähtyä? Stressissä kyse on kuitenkin aina tasapainosta. Me ei haluta vaan maata siellä sohvalla ja olla koko ajan tylsistyneinä ja rentoudutaan, vaan välillä sopivasti sitä stimulusta. Halutaan olla siinä hyvässä flowssa, hyvässä fokusoituneessa tilassa. Mutta sitten jos se jatkuu 12 tuntia tai enemmän päivässä, että on jatkuvasti pitää suorittaa ja vääntää ja on stimulaatio, niin silloin lopulta me mennään enemmän sinne burnoutin suuntaan. Voi tulla paniikkia, ahdistusta, kiukkuisuutta, turhautuneisuutta ja niin poispäin. Eli löydetään se sopiva tasapaino siinä päivän aikana. Monenlaisia työkaluja on olemassa stressihallintaan. Erilaiset syvähengitys- meditaatiotekniikat. Näitä on vaikka kuinka paljon. Yksi mun suosikeista on neliöhengitys. Eli me hengitetään 4 sekuntia sisään, pidetään 4 sekuntia ulos ja taas pidetään 4 sekuntia. Ja tällä pääsee tosi hyvin kiinni siihen autonomiseen hermostoon ja samalla me saadaan vähän taukoa siitä kaikesta muusta. Ja toisaalta myös mennään siihen läsnä olevaan hetkeen. Vahvasti voin myös suositella erilaisia meditaatioapplikaatioita. Niitä alkaa olla todella hyviä erilaisia. Oma suosikki on tämmöinen Headspace, joka on ollut jo muutaman vuoden ajan. Mutta niitä on myös monia muita ja ne on sellaisia, että ne ohjaa sitä käyttäjää ja toisaalta saat myös palkintoja, eli se on myös kannustava. Eli ota hengitysharjoituksia ja tämmöisiä tietoisia mindfulness-hetkiä mielellään pitkin päivää. Tai ainakin edes kerran päivässä, se olisi hyvä alku. No sitten toinen ilmainen, niin kuin hengityskin on ilmasta, niin se, että vaihtelee kuumaa ja kylmää lämpötilaa. Eli kylmä ja kuuma vaihtelu. Me tiedetään, että se vaikuttaa tosi positiivisesti meidän autonomiseen hermostoon. Sanotaan, että vaikkapa otetaan tämmöinen perinteinen saunomissessio, jossa ollaan saunassa 10 minuuttia ja sitten mennään
vaikkapa pulahdusavantoon tai järveen, tai vaikkapa vaan kylmä suihku. Ja sitten tätä toistetaan noin 3 kertaa. Niin tällä saadaan jo merkittäviä vaikutuksia meidän autonomiseen hermostoon. Me tiedetään, että tällä saa sitä stressinhallintaa todella hyvin hanskaan, ja erityisesti se kylmä altistus on semmoinen, joka nostaa sitä sydämen sykevälivaihtelua, jos muistatte sieltä aikaisemmin, eli se on se meidän hermoston ja palautumisen mittari. Ne erityisesti kylmä altistus, mutta kylmän ja kuuman vuorottelu olisi ideaali. No sitten jos miettii, mitä muita konsteja voisi olla sen stressiin ja toisaalta esimerkiksi energiantuotantoon, niin monihan käyttää kahvia. Itse suomalaiset käyttää eniten kahvia maailmassa per henkilö. Ja se on silleen ihan mielenkiintoista, ja me yleensä myös juodaan ei välttämättä ehkä paraslaatuista kahvia. Toki nyt viime aikoina kahvin laatukin on selkeästi noussut ja on olemassa paljon pienpahtimoita ja itse asiassa nyt hyvää kahvia on helposti saatavissa. Mutta se ongelma kaikissa stimulanteissa on se, että ne antaa nopeasti energiaa, mutta sitten tulee se droppi ja sitten tulee se lasku ja sitten pitää taas saada ne voimavarat palautettua. Mutta jos me verrataan näitä adaptogeeneihin tai adaptogeenisiin yrtteihin, niin niissä se stimulaatiovaikutus ei käytännössä ole oikeastaan minkäänlainen, mutta se rakentaa meidän energiareservejä ja se pysyy tosi pitkään. Eli adaptogeenit on tämmöisiä, joilla pystytään pitkällä aikavälillä rakentamaan ja kehittämään meidän toleranssia stressiin ja toisaalta suorituskykyä. Suomalaisille ehkäpä tutuin adaptogeeninen yrtti on ruusujuuri, ei siis ruusunjuuri, vaan ruusujuuri. Ja tätä kasvaa ihan villinä esimerkiksi Lapissa, ja me tiedetään, että jopa viikingit on käyttänyt ruusujuurta voimiensa lisäämiseksi ja kestävyyden lisäämiseksi. Ja tämä onkin suomalaisille ehkäpä paras tämmöinen adaptogeeninen yrtti, mitä kannattaisi ehdottomasti ainakin joskus kokeilla. Itse käytän ruusujuurta erityisesti pimeinä, kylminä vuodenaikoina, jotta se oma palautuminen, jotta se oma energiareservi ja ylipäänsä semmoinen energisyys on ehkä oikea sana, niin pysyy hyvällä, vaikkei ole sitä auringonvaloa. No sitten vielä tähän loppuun, niin muistakaa myös nauraa. Mä tykkään nauramisesta tosi paljon. Mä itse harrastan välillä vähän imitaatiota ja kerron kaikenlaisia vitsejä ja niin kuin muuta hassuttelua. Tietysti tyttären kanssa on myös hauska hassutella, mutta tiedetään, että nauru ihan fysiologisesti laskee stressitasoja. Se myös vapauttaa semmoista turhaa jännitystä kehossa. Eli jos ainakin kerran päivässä pystyisi nauramaan jollekin asialle, niin se on ihan tosi hyvä. Ja myös hymyileminen itse asiassa vaikuttaa meidän mielialaan. Kiitos paljon, ja jos haluatte seurata sosiaalisessa mediassa, niin slaidista näette linkit. Mutta mä haluan tähän ihan loppuun vielä sanoa, että mä oon itse asiassa sosiaalisen median tauolla. Mä pidän säännöllisesti kuukauden tämmöisiä somedetokseja ihan vaan sen takia, että se vie monesti vähän liikaa kapasiteettia aivoista. Ja sit se aiheuttaa myös addiktiota, tämmöistä niin kuin, siihen jää yksinkertaisesti koukkuun. Eli muistakaa välillä teknologista detoksia ja somedetoksia. Kiitos. Olli Savijärvi, kiitoksia paljon esityksestä. Kiitos. Ja nyt ehkä ihan ensimmäiseksi tuossa saatiin iso kattaus siitä, niin kuin, että mitä on biohakkerin arki ja millä tavalla stressi näyttäytyy elämässä. Niin tässä ehkä varmaan semmoinen, mikä itsellä ainakin nousi semmoinen suurin kysymys, että mistä tavallaan niin kuin lähtee liikenteeseen sen biohakkeroinnin kanssa, että mikä olisi semmoinen niin kuin helppo tapa ehkä niin kuin tutustua siihen, tai mikä on niin kuin semmoinen ehkä helppo lähestyminen niin kuin tähän aiheeseen? Joo, toi on tosi hyvä kysymys, ja se on ehkä vähän kanssa, että minkälainen persoona on niin kuin kyseessä, että tykkääkö teknologiasta, vai onko silleen, että ei, kaikki teknologia on vähän silleen vierasta. Biohakkerointia ei vaadi välttämättä mitään teknologioita tai mittaamistakaan, mutta se voi olla tosi paljon avuksi. Jos yhtään on niinku kiinnostunut siitä omasta elimistöstä, niin silloin mä suosittelisin jotain helppoa niinku mittaria. Mulla on esimerkiksi tämmöinen Oura-sormus, suomalainen älysormus, ollut jo monta vuotta. Ja tää on vaan tosi helppo, koska ei mun tarvitse tehdä mitään. Ja sit mä saan aina joka aamu kaikki datat ja näin. Niin sä saat kännykkään sitten. Joo, siihen sovellukseen tulee, joo, ja sit tulee suosituksia. Et se on vähän niin kuin valmentaja. Mulla olisi jatkuvasti joku valmentaja tuossa sitten niin kuin, joka sitten seuraa, että miten mä liikun ja sitten toisaalta miten mä palaudun ja nukun ja ylipäänsä teen asioita. Joo. Niin siitä on äärimmäisen paljon hyötyä. Mä tiedän, että kaikki ei jaksa sitten taas suota
mittaamaan tai näin, mutta yksi miten tuota voisi lähestyä on se, että ylipäänsä, että muuttaa vaikka syömistä, ruokavalioa, niin se on jo biohakkerointia, ja siinä mä aina kannustan silleen, että jos poistaa jotain, mikä on todennäköisesti haitallista, niin sitten lisää jonkun asian, mikä on hyvää. Eli jos vaan poistaa kaikkea, niin sitten ihan hirveä tyhjiö, ja sitten se käytännössä johtaa yleensä aina epäonnistumiseen. Eli, tai sitten vaan, että lisäät hyviä asioita, ja sitten yhtäkkiä huomaat, että ne vähän huonommat asiat jää pois. Tämä voisi olla yksi. Mutta kyllä mä aina sitten niinku unesta suosittelen lähteä, ja siitä tulee tietoiseksi siitä, että miten se nyt niinku oikeasti toimii. Joo. Ja siinä se mittaus voisi olla jo hyvä. Sitten taas, jos haluaa tehdä vain yksinkertaisia asioita, niin kokeile sitä kylmää suihkua. Ja okay. Siinkin on steppejä, eli se on vaan niin dramaattinen ollut tosi monelle se, että kun heit, vitsi mikä olo mun tulee. Että ihan vaikka sä oot vaikka 10 sekuntia jossain haalees suihkussa ja sitten vähitellen lisäät sitä 20 sekuntia, 30 sekuntia, pistät vähän kylmemmälle. Ja lopulta sitä onkin siellä vähän niin kuin pidempiä aikoja. Eli totuttaa elimistöön myös sit vähän semmosia aluksi ehkä epämiellyttävältä tuntumia asioihin, jotka sitten lopulta rupeekin tuntuu tosi hyviltä. Ja samaahan sauna tekee. Et jos joku ihminen ei ole ikinä käynyt saunassa, on silleen, että mitä tää on, että hirveän kuuma ja niin kuin, täällä hikoilee äkkiä pois. Aivan. Mutta suomalaisissa on ihan itsestäänselvyys. Hei, sauna. Tuossa juteltiin vähän siitä, siitä mittauksesta ja siitä, niin onko se tavallaan oman kehon itsensä mittaaminen, kuulostelu, niin onko se niin kuin tosi keskeisessä asemassa tavallaan tämmöistä niin kuin biohakkerin filosofiaa? Tosi monelle on, mutta mekin siinä meidän käsikirjan johdannossa myös sanotaan, että biohakkerointi ei ole synonyymi itsensä mittaamiselle. Eli sä voit mitata vaikka kuinka paljon, mutta sä et tee mitään sit niin kuin sen asian hyväksi, missä huomaat. Eli biohakkerointi ei vaadi itsensä mittaamista, mutta totta kai se on siinä mielessä keskiössä, että sillä tavalla tullaan just tietoiseksi, mitä siellä kehossa tapahtuu, mitä eri niin kuin elimistössä tapahtuu ylipäänsä. Mutta se ei ole välttämätöntä. Ja sitten jossain vaiheessa on myös se, että kun ihminen tulee niin kuin enemmän kehotietoiseksi, niin sitten se ei välttämättä tarviikaan niin paljon mittaamista. Mutta se usein auttaa siinä, että ainakin vähän aikaa mittaa jotain ja sitten jättääkin pois. Miten sitten tavallaan tulevaisuuden näkymiä, jos tota katsellaan, niin millä tavalla, mikä sun näkemys on siitä, että millä tavalla tämä biohakkerismi niin kuin näkyy tulevaisuudessa ja siinä niin kuin sanotaan 10 tai 20 vuoden kuluttua arjessa? Joo, siitä tulee niin kuin valtavirtaa ja se on siihen menossa koko ajan entistä enemmän. Se alkaa olla silleen aika tavallista, biohakkerointi. Ja okei, mulla on Oura. Ja me ollaan esimerkiksi myyty näitä. Ollaan oltu Suomen niin kuin suuri jälleenmyyjä ja niitä on mennyt niin kuin tuhansia sormuksia koko ajan menee. Ja siis se on jo ihan tavallaan niin kuin normaali, että jos katsoo tuolla kadulla, kun kävelee ihmisiä, okei nyt ei enää vaatteet päälle ja muuten, mutta kyllä sitä niin kuin ihmisillä on kaikenlaista anturia, kelloa ja muuta. Et se on jo niin kuin semmoista valtavirtaa. Joo. Ja sitten alkaa olemaan silleen, että jos haluaa vaikka sitä verenpainetta seurata tai jotain sydänfilmiä, tai verensokeria, että sekin alkaa mennä silleen, että se menee sille diabeetikoilta enemmän ihmisille, jotka on terveitä, mutta ne haluaa tietää, mitä siellä tapahtuu, ne haluaa ennaltaehkäistä. Eli Joo. Se menee siihen, että tämmöistä jatkuvaa seurantaa on. Ja toki siinä on aina se datan GDPR-haaste ja muu, että mihin sitä käytetään ja jaetaanko sitä jonnekin, mutta mä uskon, että nekin ratkaistaan tässä. Ja jos me ajatellaan, että tämä on menossa niin kuin, tai tämä valtavirtaistuu, tämä tämmöinen niin kuin henkilökohtainen niin kuin oman kehonsa ja tai oman fysiikkansa ja psyykkeen seuraaminen ja tällä tavalla, niin luuletko, että se tulee esimerkiksi näkyy, jos me ajatellaan nyt vaikka nuoria, niin että se tulee näkyyn esimerkiksi vaikka kouluterveydenhuollossa tai minkälainen voisi olla vaikka terveyden tai terveystarkastus niin. tai sitten niin terveysoppitunti. Joo. Esimerkiksi niin kuin tämmöistä biohakkerin näkökulmasta. No oma visiohan on ollut, että tuota käsikirjaa käytettäisiin jossain vaiheessa niin kuin ihan koulussa oppikirjana. Joo. Ja kun se on niin kuin se ihmisen käyttöopas. Ja mä uskon, että se on niin kuin menossa siihen, että on jo niin kuin tosi monissa oppilaitoksissa on sitä. Ja ihan silleen, että hei, tässä on että ihmisen niin kuin perustietoja. Ja jos sitten tietysti aina on niin kuin vaihtoehto, jos nyt vaikka
haluaa mitata sitä unta, ja se olisi mun mielestä niin kuin lapsillekin ihan hyvä jossain kohtaa, ei nyt hirveän nuorille, mutta sitten jossain vaiheessa sanotaan teiniässä ja näin, niin sit jos semmoista niin kuin haluaa pitää ja sitten jakaa sitä tietoa vaikka kouluterveydenhoitajalle, niin se voisi olla ihan silleen hyvä, mutta aina silleen, että jos se ihminen itse haluaa, silleen, että niin kuin pakottamalla tai silleen, että tämä on kaikille, ei se niin kuin toimi koskaan. Biohakkerointi on tämmöinen kattokäsite. Ja sitten me ajatellaan, että sen on hirveästi kaikki erilaisia pienempiä osa-alueita sen alla. Kyllä. Niin osaatko sanoa nyt sitten, että jos me ajatellaan nuorisoa, että mitkä olisi niitä kaikista olennaisempia nuoren ihmisen kannalta, nuoren ihmisen niin kuin fysiologian ja tällä nuoren kannalta niin kuin ne tärkeimmät kohdat, mihin sitten keskittyy. Varmaan se uni ainakin, mistä sä... No se on aina kaikille tärkeä. Totta kai erityisesti nuorille, mutta ihan kaikille. Mutta sitten ravintotekijät ja kun on kasvu, kaikki niin kuin muuttuu ja kehittyy, niin että saisi riittävästi ja ehkä jopa optimaalisesti niin kuin erilaisia ravintotekijöitä, jotka sitten tukisivat sitä kasvua ja niin kuin kehitystä. Et se ravinto on yksi niin kuin kaikista tärkeimmistä tekijöistä, mitä mä näen tuossa. Vähän tämmöistä myyttien murtamista kanssa, että joo, peruskotiruoka, kun ei se useinkaan niin kuin oikeasti tarkoita mitään, kun se voi tarkoittaa yhtä toiselle. Että se niin, voi olla lenkkimakkara ranskalaiset, tai sitten se voi olla joku äidin tekemä joku tosi hyvälaatuinen ja terveellinen aidoista raaka-aineista tehty kokonainen ruoka. Joo, niin se riippuu ihan sit kodista, niin. Mikä se kotiruoka on. Ja sitten just se oma ympäristö ja minkä laatuista se ruoka on, ja tarviiko jotain lisiä ja näin. Ja tossa totta kai tulee niin kuin mittaaminen kanssa, että se on aina vaan arvailua, jos ei mittaa vaikka ravintotekijöitä. Vaikka D-vitamiini, se on nyt kaikista helpoin. Eli jokaisen olisi hyvä ainakin kerran joskus mitata D-vitamiini ja sitten vähän toimii sen mukaan. Miten D-vitamiini mitataan? Verestä, ihan verikoe. Joo. Simppeli verikoe, joka on saatavissa ihan joka laboratoriosta ja se ei maksa kuin muutaman kympi. Joo. Okei. No mitäs sitten, jos jatketaan noihin nuoriin kohdistuen. Sä puhuit paljon sinivalosta ja punavalosta ja niiden merkityksestä siihen niin kuin melatoniiniin ja siihen, että koska väsyttää ja koska ei väsytä. Joo. Niin onko nämä sun mielestä hyödyllisiä, kun kännyköissä ja tietokoneissa on esimerkiksi tämmöisiä eri moodeja? Sitten, että esimerkiksi, että se pyrkii vähentämään sinivaloa, sen näyttö, että se menee vähän semmoiseksi niin kuin sameammaksi tai punertavammaksi illallaan. Onko nämä niin kuin esimerkiksi hyvä tapa niin kuin ottaa huomioon tämmöinen valosykli? Ehdottomasti. Et siis televisio ehkä kaikista pahin. Sitä ei edes katso jostain monitorista. Et on olemassa erilaisia just ohjelmia, millä pystyy automaattisesti säätämään vaikka sitä tietokoneen niin kuin ruutua, että jos sä nyt pelaat illalla tai käytät sitä tietokonetta, niin sitten se menee sen aurinkovalon mukaan ja sitten se vetää sen sille, että se sinivalo menee mahdollisimman vähän niin kuin vähäiseksi. Sama homma kännykässä, joku night shift tai night mode tai näin. Sieltä pystyy myös erikseen vielä vaihtamaan, että laittaa ne värit jotenkin silleen käänteiseksi tai sitten ihan tummaksi. Mä usein laitan semmoisen, että se on vaan niin kuin pääsisi punaista sitten illalla, jos sitä kännykkää käyttää. Sitten tietysti lasit, mitkä käytännössä blokkaa 100% sit sinisestä valosta. Eli sininen valo on haitallista, koska se ehkäisee sen pimeän hormonin eritystä. Et jos sä katsot telkkaria just ennen nukkumaan, niin jos yrität mennä nukkuun, niin se on tosi vaikeaa. Siinä menee se 2-3 tuntia, että se uni oikeasti tulee. Joo. Ja tämä on tosi iso ongelma teineille, jotka pelaa paljon. Et tuijottaa sitä ruutua. Niin, että hakkeroisi sitten ainakin se ruutu, että en mä sano kenenkään, että älä pelaa vaan, että niin kuin hakkeroi työkalut. Nuorista vielä kysyisin sillain, että tavallaan, että tässä on nyt ollut koronan myötä tullut tutkimustuloksia, että nuorilla on pahoinvointi lisääntynyt, tai sanotaan näin, että heidän elämänsä hyvinvointi on vähentynyt, niin kuin tässä nyt tämän koronavuoden aikana ja tällainen, niin minkälaisin keinoin tavallaan niin kuin biohakkerin työkalupakissa voitaisiin esimerkiksi poikkeusaikana tai miksei muulloinkin niin kuin tämmöistä hyvinvointia lisätä tai että mitenkä kohdentaa nimenomaan tämmöiseen johonkin tiettyyn
elämän hyvinvointia haittaavaan asiaan, niin kuin esimerkiksi eristäytyminen tai tällainen, niin minkälaisia työkaluja biohakkerointi antaa tämmöisiin tilanteisiin? Joo, no ei sitä kukaan ole kieltänyt, että ei saisi niinku ystäviä nähdä ja näin, että sitten on vaan niinku isommat tapahtumat ja nekin on aina vaan niinku hetkellisesti ja se on vähän semmoista aaltoilua, mitä se nyt on tässä niinku ollut, että pyrkisi ylläpitämään niinku ensinnäkin sitä hyvää semmoista säännöllistä rytmiä, mikä on niinku siinä arjessa, että toki koulu jokin muu se luo sen niinku säännöllisen rytmin ja sitten kaverit on vaan niinku äärimmäisen tärkeitä, että se, että ei sitten eristäytyisi mihinkään. Ja eikä toisaalta menisi liikaa siihen pelkoonkaan, että jotain niin kuin saattaisi tapahtua. Että aina on viruksia, aina on ulkoista uhkaa niin kuin olemassa ja silleen myös meidän niin kuin vastuskyky kehittyy. Mutta ne rytmit, vuorokausirytmit, silleen, että on niin kuin semmoista säännöllistä tekemistä ja sitten just näkee kavereita. Ja toisaalta myös, että menee luontoon. Se, että ei eristäydy johonkin neliseen sisälle ja sitten vaan niin kuin jotain teknologiaa, koska se on ihan varma tie sitten sinne. Että jossain vaiheessa niin kuin, mikään ei kiinnosta enää, mikään muu. Vaan että kävisi vaikka pelaamassa jotain jalkapalloa, korista, lätkää, mitä vaan. Tai sitten vaan muuten vaan niin kuin ulkoilemassa ja mielellään jonkun kanssa. Yeah. Että se olisi se niin kuin mun ratkaisu, että jos mulla olisi tonikainen kouluikäinen lapsi, niin varmasti niin kuin näitä asioita just erityisesti miettisi. Joo. Yeah. Jos puhutaan nyt tuosta niin kuin tieteellisestä tai tämmöisestä tutkimuksellisesta näkökulmasta tuohon biohakkerointiin, niin millä tavoin ihmiset tavallaan voi sitten varmentaa sen, että joku asia on tutkittu tai että jos tulee esimerkiksi markkinoille tulee vaikka joku uusi laite, joka lupaa jotain, että niin mistä tavallaan niin kuin ihminen tietää sitten, että jos joku heille myy esimerkiksi tämmöistä jotain uutta laitetta, niin mistä tavallaan niin kuin etsiä se tieto sitten, tai se, että ei ole niin sanotusti käärmeöljykauppia vankkuudella. Että ehkä just katsoa sellaisia tahoja, mitkä on jo niin kuin tehnyt sitä selvitystyötä, ja sitten mitkä käyttää myös itse. Että mullekin tulee tosi paljon kaikkia laitteet testaukseen, ja sitten on väli silleen, että nyt ei yhtään ole toiminut. Tai sitten esimerkiksi sain just muutama viikko sitten semmoisen OmniPenf, niin kuin tämmöisen pulssimagneettipannan, jolla voi niin kuin eri aivojen osiin stimuloida tietynlaista niin kuin magneettista oskilaatiota. Sitten mä oon jo tietoinen, että tuota tutkimusta on jo aika paljon. Onko tämä sama, mitä on masennuksen hoidossa käytetty? Joo, niitä on samanlaisia tekniikoita. Ja just toi, että sitä on jo validoitu erilaisiin sairauksiin. Joo. Et se ei ole siis sähköstimulaatio, vaan se on niin kuin magneetti, pulssimagneettiterapia, joka ei ole välttämättä tunnu miltään. Ja sitten mä kanssa katsoin sitä niin kuin researchia, mä olin jo tietoinen siitä ja sitten mä olen testannut sitä itse ja se on niin kuin todella hyvä. Ja näitä tämmöisiä tosi hyviä teknologioita on jo aika paljon, mutta sitten on myös kaikkea ihan tuubaa niin sanotusti. Eli se, että just löytää näitä teknologioita, siis positiivista näissä tämmöisissä teknologioissa on, että se haittavaikutus on niin kuin joko olematon tai sitten erittäin minimaalinen. Joo, niin. Mutta placebo-vaikutus voi sitten tietenkin tulla mistä vaan. Että placebo, se on myös sitten, että onko kuinka ns. Placebo-herkkä tai suggestio-herkkä tai näin. Että mitä enemmän uskoo mihin tahansa, niin sitten se on sitä todennäköisempää, että se myös auttaa. Joo. Onko se periaatteessa mitään väliä sitten sillä, että onko se placebo-vaikutusta vai? Ei sillä olekaan, koska se vaikutus on niin kuin sama. Joo. No mä haluaisin vielä kysyä sulta semmoista, että sun omasta mielestä, mikä on parasta biohakkeroinnissa? Mikä on parasta siinä? Niin, mikä sun mielestä on parasta siinä? Tulee hyvä, siis tosi hyvä olo. On energiaa, ja jos miettii, että aikaisemmin mä olin semmoisessa loopissa ja tilanteessa, että niin kuin käytännössä väsytti koko ajan, joutui puskea ja suorittaa, ja niin kuin menee koko ajan niin kuin yli rajojen. Eli tämänkin avulla on sit saanut elimistön ja mielen ja kaikki semmoisen tilaan, että käytännössä on paljon niin kuin hauskempaa ensinnäkin, on enemmän energiaa ja tuntuu, että koko elimistö ja muu toimii paljon paremmin. Että ehkä se on niin kuin kaikki se, että huomaa konkreettisesti, että yleensä ihmisen on se, että hei, että mulla on enemmän energiaa. Koska se on kaikki, mitä ihmiset niin kuin haluaa, että jos väsyttää, niin se on hanurista.
Niin, aivan, kyllä. Sitten kun ei vastata, niin sitten että ei. Kyllä. Toki iltasi on ihan normaalit väsyttää, että näin, että se on se luonnollinen sykli, mutta jos koko ajan väsyttää, niin joo. Se on usein tosi monelle se juttu. Joo. Tai että vaikkapa on, verensokerit menee näin ylös alas ja se ei ole myös mukavaa. Tai suolisto on koko ajan niin kuin tukkoneesta, aivot on sen takia niin kuin ihan joo. Vähän niin kuin sumussa. Joo. No. No saadaanko minun loppuun vielä imitaatio, kun kehuit, että olet semmoisia tehnyt? Se on erittäin tärkeää kuunnella biohakkerointia ja testata sitä. Tässä on Matti Vanhanen sanoi teille, että oikein hyvä, oikein hyvä. Kiitoksia Olli, oikein kovasti.